No niin, kello alkaa tulla 10 ja tänään meillä vuorossa olisi webinaari laskutuksesta ja siinä sivussa myöskin pikkasen hinnoittelusta, että miten sitä saadaan järkevästi toteutettua ja mitkä siihen on hyviä käytäntöjä. Ää, Tänään äänessä Rapi Kalle täältä Visma Solutionilta ja tehnyt semmoisen 10 vuotta Severan kanssa töitä, pääosin käyttöönottoja ja koulutuksia ja jos jää kysymyksiä tämän jälkeenkin, niin hän voi laittaa minulle sähköpostia ja on sellaisiakin kysymyksiä, mitä ei pääse tänään kysymään, niin sitten sähköpostia niistä. Koko webinaarin ajan voi laittaa kysymyksiä tuonne questions-osioon täällä ja käydään tuossa loppupuolella sitten niitä läpi. Tänään meillä tosissaan aiheena toi laskutus ja webinaarin kulusta sen verran, että ensiksi käydään tässä oikeastaan hyvin lyhyet puheet, mitä on tarkoitus käydä läpi. Sen jälkeen hypätään tuonne itse asiassa sen verran, miten se toimii. Käydään vähän läpi, mitä me on oppinut vuosien varrella siitä, mitä laskutuksessa pitää ottaa huomioon. Ja sitten siellä lopussa tosissaan niin käydään ne kysymykset läpi. Ja mitä on tänään tarkoitus käydä tuosta Severasta läpi, niin käydään ensiksi noita hinnastoja vähän, miten ne toimii, miten niitä voi käyttää hyväkseen sujuvan laskutuksen hyödyntämiseen. Puhutaan noista toistuvista maksueristä, miten niihin voidaan tehdä myöskin hinnankorotuksia. Ja sitten myöskin meidän automaattista laskujen luontia käydään läpi, eli miten pystyy automatisoimaan sen, että se vera luo itsessään ne laskut tonne, eikä tarvitse sitten niitä itse luoda siellä lainkaan. Mutta tämmöisellä agendalla ajattelin, että tänään käydään tuosta Severasta näitä asioita läpi, ja ennen kuin mennään sinne, niin laitan itse asiassa tuonne myöskin tuommoisen kyselyn käyntiin siitä, että minkä verran teidän yrityksessä menee aikaa siihen laskutukseen, ja katsotaan sitten tuolla loppupuolella vähän niitä tuloksia, että mitä sieltä tulee, niin laitetaan tuonne kysymys käyntiin, ja sen jälkeen lähdetään itse asiassa tuonne meidän Severaan katsomaan, että miten nämä asiat siellä käytännössä toimii. Eli aloitetaan oikeastaan ihan pikkasen asetuksista, miten nuo asetukset tuolla toimii, ja kaikki asetukset löytyy tuolta rattaankuvan alta, ja pääkäyttäjillä sinne on toki pääsy. Siellä oikeastaan ensimmäinen, mitä haluan käydä läpi, on nuo hinnastot, ja hinnastothan vaikuttaa pääasiallisesti niihin meidän tuntihinnoitteluihin, mutta siellä voi olla myöskin sitten matkakuluihin liittyviä hinnoitteluja sekä myöskin tuotteisiin liittyviä hinnoitteluja. Täältä löytyy ne kaikki valmiit hinnastot, mitä sinne asetuksiin on tehty, ja niitä toki täältä pääsee myöskin muokkaamaan. Ja minulla on täällä nyt oikeastaan 3 esimerkkiä siitä, että miten hinnoittelua voidaan tehdä. Eli voidaan tehdä henkilön mukaan sitä hinnoittelua tunneille. Voi totta kai olla niin kuin kiinteätä hintaa. Ja sitten kolmas on ehkä ne niin kuin työlajit. Et kun kirjataan tunteja, meillä on erilaisia työlajeja siellä käytössä, ja sitten niillä on jokaisella eri hinnat. Jos vilkassaan tuossa sitä henkilön mukaista hinnoittelua, niin hinnasto on sinällään yksinkertainen, eli siellä on jokaiselle henkilölle, ketä meillä täällä Severassa on asetettu tietty tuntihinta, ja ne voi erota sitten toisistaan. Tämä on hyvin, hyvin monessa yrityksessä käytössä, ja ehkä semmoisen niin kuin vinkin, mitä annan näihin, niin laittakaa aina tuonne myöskin toi oletustuntihinta. Minulla on laitettu tarkoituksella sinne nyt, että se on 1 € per tunti, ja idea siinä taustalla on oikeastaan se, että jos meillä tulee vaikka uusi henkilö meidän yritykseen, me unohdetaan lisätä se tänne hinnastoon, niin sitten ne tunnit nousee laskutettavaksi kuitenkin tuolla 1 € per tunti, ja me huomataan sitten, että meidän pitää käydä siellä jotakin muuttamassa. Muuten voi olla sitten riski siinä, että jos tänne on laitettu 0 tuonne oletushintaan, niin sitten tunnit ei nousekaan laskutettavaksi siinä kuunvaihteessa, kun niitä laskuja usein tehdään. Toi ehkä semmoinen hyvänä oppina siinä. Ja uusien sääntöjen tekeminen onnistuu täältä, eli tuolta päässään valkkaamaan se, että mikä se sääntö on. Jos me lisätään tuonne, että mikä tahansa työlaji, se ei siihen ota mitään kantaa, mutta sitten täältä pystytään valkkaamaan, että ketä henkilöä me halutaan hinnoitella ja mikä tuntihinta me sille asetetaan. Eli sen kummallisempaa noiden hinnoittelun sääntöjen tekeminen ei ole. Ja nyt meillä olisi siellä sitten päivitetty hinnasto uudella työntekijällä.
Täällä pystyy myöskin hinnastoissa tekemään hinnoittelua niille ylityökertoimille, eli tuolta löytyy ylityökertoimet, mitkä siellä on. Myöskin matkakululle voidaan tehdä oma hinnoittelu täällä. Minulla on nyt asetettu niin, että käytännössä vaikka kilometrikorvaukset tuossa alla, niin menee niin, että työntekijä saa sen 0,53 siitä kilometrikorvausta, hänelle se maksetaan, mutta sitten myöskin asiakkaalta laskutetaan samaa hintaa. Jos on yrityksessä käytäntöjä, että kilometreistä laskutetaankin asiakkaalta joku toinen hinta, niin tänne pystytään asettamaan silloin, että me laskutettaisiin vaikka euro per kilometri normaaleista kilometrikorvauksissa, ja jos siellä on yksi kyydissä, niin se on sitten euro 20. Eli näillä pystytään tekemään suoraan sitä hinnoittelua sinne projekteille. No sitten vuodenvaihe lähestyy tässä ja vuodenvaihe on usein myöskin paikka, milloin hinnastoihin tulee muutoksia, saattaa tulla hinnan korotuksia ja ne pystytään täällä niin kuin tekemään etukäteen myöskin näille hinnastoille. Eli tuolta löytyy tuommoinen nappi, kun että luo uusi versio. Eli nyt tämä hinnastohan on voimassa koko ajan ja jos me teen tähän muutoksia, niin ne vaikuttaa heti sinne kaikille projekteille. Eli oli ne tunnit sitten kirjattu tai on ne sitten vasta tulossa tulevaisuudessa. Mutta täältä kun otetaan tuo luo uusi versio, niin me pystytään myöskin tekemään tänne erillisiä hinnastoversioita. Nyt vaikka laittamaan niin, että tammikuun alusta alkaen meillä astuukin voimaan siitä uusi hinnasto. Ja sitten määrittelemään se korotus sinne, että miten se korotus siinä menisi. Eli usein ne on prosenttiperustaisia korotuksia, mutta voi myöskin kiinteä summan, että kaikkia hintoja korotetaan vaikka 5 euroa sitten tuntihinnoissa. Mutta laitetaan tänne nyt, että me halutaan korottaa 5% hintoja ja sitten me halutaan, että se vaikuttaa pelkästään noihin meidän tuntihintoihin. Eli ei lähdetä korottamaan nyt niiden matkakulujen eikä sitten tuotteiden hintoja sieltä. Pyöristyssäännön pystyy myöskin asettamaan ja minä haluan, että se on nyt 1 desimaalin tarkkuudella. Ja sen jälkeen kun toi tallennetaan, niin saadaan sinne uusi hinnastoversio. Eli nyt mitä nähdään, niin tänne ylös tuli sitten eri hinnastoversiot. Siellä näkyy se alkuperäinen versio, mikä nyt on voimassa, ja toi sitten astuu voimaan 1.1. Eli tämä on oikeastaan se, miten voidaan tehdä jo etukäteen niihin hinnastoversioihin sitten korotuksia täällä. Toki myöskin pystyy korottamaan tätä olemassa olevaa hinnastoa, että jos se heti astuu voimaan, niin sen pystyy myöskin tekemään sinne. Näistä ehkä semmoinen huomio vielä erilaisista hinnastoista. Minulla on täällä eri valuutoissa olevia hinnastoja. Noin 3 ylintä on näitä eurovaluuttaisia hinnastoja. Yksi niistä hinnastoista on aina oletus täällä, eli jos mitään muuta ei ole siellä valkattu, että perustetaan uusi projekti, niin silloin toi tulee aina sinne oletuksena käyttöön. Se tietysti kannattaa laittaa siihen, että mitä meillä käytetään siellä eniten. Ja kiinteistä hinnoista sanoisin sen verran, että vaikka me ei tunteja laskutettaisikaan asiakkaalta, niin silti kannattaa siitä huolimatta laittaa tänne itse asiassa tämä tuntihinta, mutta sitten ottaa täältä vaan nämä laskutaruksit pois. Ja se miksi näin, niin silloin me pystytään laskemaan sinne projektille tämmöistä tuntien arvoa. Eli se laskee sitä, että paljon me olisi saatu tästä projektista, jos me olisi kaikki laskutettu tunti tunnista. Ja tämä on sitten tietysti hyvää vertailutietoa siihen, että kun me ollaan se kiinteällä hinnalla se projekti myyty, niin pystytään katsoa, että paljon siitä olisi tullut, jos se olisi ollut tunti tunnista. Tiedetään seuraavia projekteja varten paremmin, että osuuko meidän hinnoittelu kohdilleen vai ei. No sitten suljetaan vähän asetuksia tuolta ja katsotaan vähän, miten ne hinnastot sitten määräytyy sinne asiakkaalle. Eli tosissaan, jos ei mitään muuta ole valkattu, niin siellä asetuksissa on se oletushinta, mikä tulee sinne projektille, kun se luodaan, mutta sitten on myöskin mahdollista asiakkaittain laittaa meillä hintoja sinne etukäteen. Eli avaan tuosta yhden asiakaskortin, ja asiakkaan asetuksistahan löytyy tämä kohta, missä me voidaan määrittää tänne, että mikä hinnasto asiakkaalla on käytössä. Jos on esimerkiksi puitesopimuksia, niin tämä on hyvä malli sitten tänne käydä laittamassa, tehdä ne hinnastot asetuksia etukäteen, valkata tänne se, että mitä hinnastoa se asiakas meillä kulloinkin käyttää. Ja tästä sanon sen, että nyt tälläkin asiakkaalla meillä näkyy tuolla, että siellä on 4 projektia on jo käynnissä. Jos me tänne valkkaan sen, että tälle asiakkaalle nyt oletuksena on tuo meidän henkilöhinnasto käytössä,
niin se ei päivitä niille olemassa oleville projekteille sitä hinnastoa. Eli vasta sitten tämän jälkeen luodut uudet projektit saa oletuksena tuon henkilöhinnaston sieltä käyttöön. Tämä on hyvä muistaa, että olemassa olevia projekteja sieltä ei päivitetä. Katsotaan sitten vähän tuolta projektilta sitä hinnoittelua. Ja minulla on täällä yksi projekti, mihin on pikkasen kirjattu tunteja. Ja siellä on myöskin toistuvaa maksuerää. Sitä on jo laskutettukin. Eli nähdään, että tuolla 15 tuntia sinne on kirjattu. Niitä tunteja sieltä vielä ei ole laskutettu, mutta sitten sieltä on laskutettu jo yksi 100 euron tämmöinen kuukausimaksu. Ja jos katsotaan eka toi hinnoittelu tuosta, niin täällä oletuksena nyt on tosissaan toi kiinteä hinta, ja täältä tietysti onnistuu sen muuttaminen, eli voitaisiin valkatakin, että täällä nyt meillä on toi tuntihinnoittelu tällä projektilla käytössä. Ja huomataan samalla, että kun laitoin nuo tuntihinnat tuolta päälle, niin täältä näkyy, että meillä tuli laskutettavaa tälle projektille. Eli tuollahan näkyy koko aika se summa, että paljon projektilla on laskutettava. Jos nämä hinnat ei täsmää siihen, mitä me oikeasti asiakkaalta laskutetaan, niin aina on mahdollista tehdä tämmöinen projektikohtainen hinnasto. Eli tuosta kun klikkaa muuta projektikohtaiseksi hinnastoksi, niin sen jälkeen pääsee sitten muokkaamaan, mikä se tuntihinta meillä sitten tämän asiakkaan kohdalla olisi. Eli toi aina toimii niin, että projektilta lopulta tulee ne hinnat sinne asiakkaan laskulle. Matkakulujen hinnat löytyy myöskin tuolta, eli nyt sieltä tulee suoraan ne, mitkä minulla on siellä matkakulurekisterissä, ne hinnat, mitä työntekijällekin niistä maksetaan, ja näissä ei ole täällä sellaista erillistä, että voisin asettaa, että osa vaikka pääkaupunkiseudun sisäisiä matkakuluja ei laskuteta, mutta sitten muut laskutetaan. Ja näissä me on niin kuin aina antanut sen vinkiksi, eli pidetään silloin täällä nämä hinnoittelut päällä. Eli oletuksenahan nämä nyt aina menee laskulle myöskin näkyviin, mutta täältä voidaan sitten ottaa ruksit pois, ja silloin esimerkiksi päivärahat ei mene sinne asiakkaan laskulle lainkaan nyt tässä tapauksessa. Mutta jos on niin, että osa laskutetaan, osa ei, niin ehdottomasti kannattaa tehdä niin, että pidetään ne hinnat päällä, ja sitten siinä laskutusvaiheessa me käydään ottamassa sieltä ne rivit pois, mitä ei haluta asiakkaalta laskuttaa. Yksi ehkä semmoinen niin kuin uusi asia, mikä on tullut laskutukseen liittyen, mainitsen täältä, ei ole pitkään meillä ollut tuolla ominaisuutena, mutta on myöskin mahdollisuus nykyisellään laskuttaa täältä erillisiä vaiheita. Eli jos meillä on täällä useita eri vaiheita tällä projektilla, niin laskujen luonti onnistuu tunneista täältä suoraan myöskin luon laskutoiminnolla, ja silloin se ottaa vaan siihen tiettyyn vaiheeseen kuuluvat tunnit sinne laskulle mukaan. Tämmöinen mahdollisuus löytyy tuolta nykyisin projektilta, ja tämä tuli asiakkaiden pyynnöstä meille tänne. No sitten katsotaan vähän noita toistuvia maksueriä, eli aika paljon on yleistynyt se, että laskutetaan ei pelkästään tunteja, vaan meillä on sovittu asiakkaan kanssa, että se on tietty kuukausimaksu, mikä siitä menee, ja riippumatta siitä, kuinka paljon siihen tunteja kertyy. Ja täällä on itse asiassa näkyvissäkin, eli siellä on yksi tämmöinen toistuva maksuerä luotu, mistä on jo ensimmäinen erä laskutettu. Ja näiden luonti sinällä on yksinkertaista, eli kun ne luodaan sinne, niin me asetetaan sinne oikeastaan tietysti se, että mikä on summa sillä, mitä me laskutetaan ja miten se toistuu. Eli tuolta löytyy toi, että valkataan, että se on toistuva maksuerä ja se toistuu aina kuukauden välein, joka on siinä se minimimäärä meillä. Sitten siellä on kaksi tärkeää päivämäärää, eli toi alkamispäivä merkitsee sitä, että milloin tämä voidaan ensimmäisen kerran laskuttaa. Ja tämä on nyt ensimmäisen kerran laskutettu tuossa syyskuun lopussa. Sitten vastaavasti seuraavan kerran tämä erä nyt tulisi laskutettavaksi meillä tässä lokakuun lopussa. Ja alempi päivämäärä sitten taas vastaavasti kertoo sen, että mitä kautta me siinä laskutetaan. Eli me laskutetaan sitä jälkikäteen, eli 1.10.–30.10. olisi nyt se meidän kausi siinä, mitä me laskutetaan, ja se tulee sitten näkyviin myöskin sinne laskuriville, niin kuin nähdään tuolla edellisessä
erässä, eli ei tarvitse itse kirjoitella niitä päivämääriä, vaan tuolla saadaan se sinne laskuriville sitten suoraan näkyviin. Päättymissääntöjä pystyy myöskin sinne asettamaan, eli sinne voi asettaa, että kuinka monta kertaa se toistuu tai että se päättyy tiettynä päivänä. Itse on ollut sen kannalla, että niin kuin jätetään mieluummin ne sinne, että ei laittaa niille sitä päättymispäivää. Usein ne sopimukset jatkuu ja sitten voi helposti käydä niin, että unohdetaankin sitten se, että sinne on asetettu ne päättymiset sinne. Mutta toi on oikeastaan se, että miten ne toistuvat maksuerät sieltä toimii. Näistä sanoisin sen verran, että hintoja pystyy muuttamaan täältä yksittäiselle toistuvalle maksuerälle, mutta jos me halutaan, että muutetaan tätä rytmiä, miten tämä toistuu, niin sitä ei pysty muuttamaan. Eli kerran kun se on sinne luotu, niin se siellä on. Ja jos tarvitsisi sitten siihen tehdä muutoksia, niin sitten vaan poistetaan tämä nykyinen toistuva maksuerä sieltä ja lisätään sinne sitten uusi. Ja uusien lisääminenhän tapahtuu tuosta lisää maksuerä tai kulu. Ja sieltä jos me valitaan nyt, että meidän kuukausimaksutuote ja valkataan, että se on toistuva, niin silloin tulee nämä valittavaksi nämä tiedot tässä. Eli toi siinä on tärkeää, että ne sitten rullaa siellä oikein. No toistuvat maksuerät myöskin ajoittain vaatii niitä hinnankorotuksia ja aikaisemmin meillä on ollut niin, että ne pitää kaikki sinne käydä muuttamassa projektikohtaisesti, mutta nyt sitten jos tulee vaikka niin, että vuodenvaihteessa hinnat meillä nousisi myöskin näistä toistuvista maksueristä, niin nykyisellään löytyy tämmöinen massakorotustyökalu niihin. Eli idea siinä on oikeastaan se, että nyt jos se tehtäisiin vuodenvaihteessa, niin me luodaan käytännössä niin kuin ne joulukuun laskut sieltä ensin pois ja sen jälkeen tehdään sinne se hinnankorotus. Ja mistä se hinnankorotus löytyy, niin täältä asetukset valikosta löytyy toistuvat maksuerät kohta. Ja täältä löytyy ne meidän toistuvat maksuerät, mitä meillä eri projekteilla on. Ja niitä pystyy tästä suodattamaan, eli nyt siellä haetaan vain niitä, mitkä on minun projekteilla olevia toistuvia maksueriä. Löytyy myöskin muita suodattimia, että tuolta voidaan hakea vaikka tietyn asiakkaan projektit tai tietty tuote, mitä me laskutetaan, niin sitä lähdettäisiin korottamaan. Mutta tässä tapauksessa nyt me nähdään, että tuolla on tuo rivi itse asiassa, mikä tällä projektilla nyt oli, mitä tuossa katsottiin. Me pystytään täältä tekemään massana tuo korotus, tai sitten valkkaamaan niin, että me halutaan korottaa vaan joitain tiettyjä projektien toistuvuuksia siellä. Ja täältä sitten löytyy ne varsinaiset toiminnat siihen, eli pystyn myöskin kuluhintoja sieltä muokkaamaan, ja samat toiminnallisuudet kuin oli tuolla tuntienkin puolella, eli joko kiinteä summa sinne tai sitten prosenttimääräinen korotus, ja prosentteja kun annetaan, niin sitten siellä on pyöristyssäännöt myöskin, että miten se pyöristetään. Ja nyt jos laitetaan tuonne 5% hinnankorotus noille parille erälle ja päivitetään tämä, niin sen jälkeen hinnat siellä muuttuu. Nähdään itse asiassa tässäkin näkymässä, että tuonne tuli 105 € nyt sille hinnaksi. Ja jos suljetaan tämä asetukset täältä ja päivitetään pikkasen sivua tuossa, niin nähdään, että seuraava erä olisi siellä sitten lähdössä 105 € hinnalla asiakkaalle. Eli tämä on nyt se tapa sitten tehdä niitä korotuksia myöskin niihin toistuviin maksueriin. No, uusi juttu, mikä meillä on ollut nyt, sanoisin puolisen vuotta tuossa ainakin, ja sanotaan, että asiakkaat on ainakin pikkasen arkailussa sen käyttöön ottamisessa, niin on tuo automaattinen laskujen luonti. Ja siitä voisin sanoa muutaman sanan täältä, eli löytyy käytännössä täältä laskutuksen alta. Täällä on ne perinteiset näkymät, löytyy ne jo tehdyt laskut ja sitten tuo luo laskujen näkymä, mistä päässään laskuja luomaan. Mutta sitten uutena löytyy tuo aikataulutettu laskutus. Ja tämä vaatii käyttöoikeuksissa tietysti sen, että niin kuin käyttäjän on sallittu tätä käyttää. Kaikille se ei siellä oletuksena ole. Eli jos sitä ei näy, niin käyttöoikeudet kannattaa tarkistaa käyttäjien kohdalta. Ja idea, mikä täällä on, niin me pystytään tekemään tänne
ää, ajastuksia tietyillä säännöillä, että milloin se luo sieltä laskut. Ja jos tässä nyt olisi vaikka niin kuin yksi sääntö, mikä tehtäisiin, niin voidaan laittaa sinne nimi, tarkemmat kuvaukset myöskin siitä, miten se toistuu. Se tekee nyt kerran kuukaudessa ne laskut ja tekee ne aina kuukauden viimeinen päivä. Tärkeää myöskin on valkata täällä etenkin niissä tuntilaskutteisissa projekteissa, että mitä me otetaan sinne mukaan. Eli nythän kun tehdään siellä kuukauden viimeinen päivä niitä, niin silloin tietysti ei ole riskiä siitä, että seuraavan kuukauden ää, tota, tunteja tulisi sinne laskulle mukaan, mutta jos meillä onkin se, että aina kuukauden ensimmäinen päivä me luodaan sieltä laskut, niin silloin on hyvä ainakin tänne laittaa se, että me otetaan mukaan sinne ainoastaan ne edellisen kuun viimeiseen päivään asti tehdyt tuntikirjaukset. Muutenhan sieltä voisi niitä ensimmäisen päivän tuntikirjauksia tulla sitten myöskin mukaan. Täällä me voidaan tehdä rajauksia siihen, että mitä me halutaan sieltä laskuttaa. Aika usein halutaan sinne joku laskutusraja, että jos sinne on tullut vaan niin kuin muutama tai vartin tuntikirjaus, niin me ei haluta välttämättä sitä laskuttaa, niin voidaan laittaa, että minimissään 50 € pitää olla siellä laskutettavaa, että se luo siitä laskun. Voidaan myöskin rajata näiden projektipäällikköjen yksikköjen mukaan. Ja yksi semmoinen hyvä, että jos me halutaan sieltä tietyt projektit laskuttaa, niin on nuo avainsanat. Eli projekteillehan pystyy laittamaan ne avainsanat ja sen jälkeen sitten täältä kertomaan, että ne projektit, missä on tämä tietty avainsana, niin ne ainoastaan laskutetaan sieltä. En nyt lähde tässä sellaista käyttämään. Ainut rajoitus on siellä se 50 raja. Sen jälkeen täältä tulee oikeastaan siihen laskuun liittyviä asetuksia, eli mihin tilaan sen ne laskut laittaa. Minulla on siellä 4 erillistä laskun tilaa, eli vedos hyväksytty ja sitten tuo valmis lähetettäväksi NetVisoriin. Ja tässä kohtaa voisin laittaa, että ne menee suoraan nyt siihen hyväksytty tilaan. Tuolla myöskin on se mahdollisuus, että halutaanko, jos samalle asiakkaalle on useampi projekti käynnissä, halutaanko yhdistää ne yhdelle ja samalle laskulle vai ei. Kuka me näytetään siellä laskun luojana. Ja päivämäärät on usein tärkeitä, eli laskun päiväykset pitää olla kohdillaan, niin tällä kun ne laskut tehdään, niin harvemmin niihin virheitä tulee, eli laskun päiväys olisi silloin myöskin se sama päivä, kuluvan kuun ensimmäinen päivä, eli milloin se ne laskut siellä luokin. Sitten vastaavasti voi olla niin, että halutaan kirjanpidossa ne kirjata sitten taas vastaavasti edellisen kuun viimeiselle päivälle, niin silloin tuolla tuo kirjauspäivä olisi se, mihin se valkataan. Ja sen verran NetVisori-integraatiosta tämä toimii mallikkaasti, eli silloin se osaa ton sinne kirjata NetVisoriin oikealle kuukaudelle. Kaikissa integraatioissa ei erikseen siirry tuo kirjauspäivä, eli se on aina integraatiokohtaista. Tuolta voidaan valkata, että siitä lähetetään myöskin sähköposti, kun ne on tehty, ja näähän tehdään sitten ilta-aikaan, ilta- kautta yöaikaan nuo ajastukset, että ne ei siellä päivällä ilmesty, ja sitten voidaan valkata, että kelle siitä sähköposti lähtee, ja minä valkkaan tuolta nyt itseni, ja minulle tulisi siitä silloin sähköposti. Täällä on myöskin esikatselu siihen, eli voidaan katsoa, että no mistä projekteista se olisi nyt sitten tekemässä laskut tuossa ensi kuukauden vaihteessa. Täältä löytyy ne kaikki tiedot siihen, ja silloin pystyy tarkistamaan, että no mistä se tulisi, ei tule kaikista suinkaan, ja mitäänhän se ei lähetä siitä suoraan eteenpäin, eli sinällään niitä pääsee vielä itse muokkaamaan tarvittaessa, että jos sinne on eksynyt vääriä laskuja joukkoon. Mutta tuolta tallennetaan tuo, niin siellä se olisi odottamassa nyt sitten seuraavaa kuuvaihetta. Täältä nähdään, että milloin se on viimeksi ajettu toi laskutus, ja sitten tänne tallentuu, kun se on tehnyt niitä ajoja, niin tallentuu tämmöinen siirtologi, että milloin se on niitä laskuja tehty. Eli täältä löytyy sitten kaikki se tieto siitä. Ja tämä ajastus nyt sitten tekisi minulle ne laskut siellä, näitä voi olla useampia näitä erilaisia ajastuksia täällä, ja tänne laskut näkymään, ne silloin ilmestyy sitten 1. marraskuuta tuonne hyväksytty tilaan, ja täällä niitä sitten päässään hallinnoimaan.
Turvallisin on ehkä aloittaa siitä, että aluksi vaikka laittaa, että ne tulee tuonne vedostilaan, silloin ne on täysin muokattavissa. Ne voi vaikka poistaa, jos joku meni pieleen, ja lähteä kokeilemaan aluksi vaikka pienemmällä määrällä ja sitten lähteä laajentamaan sitä. Mutta tämä on semmoinen hyvä uusi ominaisuus, mikä sitten helpottaa sitä laskutusta. Tämmöiset asiat kävin tuosta Severasta läpi, että mitä sieltä löytyy, ja nyt ajattelin muutaman tärkeimmän opin tuolta kertoa, että mitä me on oppinut laskutuksesta ja miten siihen pitäisi suhtautua. 3 asiaa on tuonne kirjannut. Ensimmäisenä on se, että tehdään ne asiat ennakkoon. Eli usein nähnyt laskutuksessa sitä, että siinä vaiheessa, kun on se kuun vaihe, se kiireisin hetki, kun niitä laskuja tehdään, niin silloin lähdetään tekemään sitä hinnoittelua ja etsimään niitä sopimuksia, että mitkä ne hinnat oli asiakkaalle. Ja tämä tietysti niin kuin, vaikeuttaa sitä ja usein sanoisin, että paras tapa tehdä tämä asia on se, että silloin kun se projekti avataan, silloin se myöskin hinnoitellaan, ei silloin kun sitten lähdetään niitä laskuja tekemään. Toinen tärkeä kohta on se, että myynnin pitää myöskin tukea sitä meidän laskutusprosessia. On nähnyt yli 300 suomalaista yritystä ja se, mikä tuntuu siellä aiheuttavan eniten hankaluuksia, on se, että meillä on tosi erilaisia hinnoitteluja malleja yrityksen sisällä ja sitten tietysti kun me lähdetään laskuttamaan, niin sitten meillä pitää olla myöskin jokaiselle vähän erilaisia hinnoitteluja, erilaisia laskupohjia. Eli pyritään yhdenmukaistamaan niitä ja myyntivaiheessa, kun niitä sopimuksia tehdään asiakkaiden kanssa, niin se on se paikka, milloin ne ratkaistaan ne asiat. Hyvä esimerkki laskupohjista, mitä sanoisin, niin minä en ole ikinä kysynyt asiakkaalta sitä, että niin kuin minkä näköisenä te haluatte laskut ja mitä tietoa siellä pitää näkyä. Me on niitä laskuja vuosien varrella aika paljon tehnyt ja koskaan ei ole niistä reklamaatioita tullut. Eli myöskin se semmoinen niin kuin turhan tarkka kysyminen vaikeuttaa sitä meidän omaa laskutusprosessia. 3. kohta, mitä tässä niin kuin viimeisena nähtiinkin, niin on nimenomaan se, että automatisoidaan sitä rutiinityötä. Jos meillä on niitä toistuvia maksueriä, mitä me vaikka lisenssimaksuja asiakkaalta laskutetaan, niin ne hyvin pystytään viemään tuommoisen automaattilaskutuksen piiriin, ja silloin ihmisen tarvii hyvin vähän koskea itse asiassa siihen laskujen luontiin. Eli tätä ehdottomasti kannattaa lähteä kokeilemaan sieltä, miltä se tuntuu. Ja nyt kurkkaan itse asiassa tuloksia myöskin siitä samalla, kun on kertonut nämä, että mitä itse olen oppinut näistä. Ja tuolta vastauksia tuli hyvin noihin tuohon minun kyselyyn. Ja tällä hetkellä, kun katson sitä, oma kantani on se, että se pitäisi mennä sinne alle 2 tuntiin tai mielellään siihen alle 1 päivään se laskutuksen tekeminen, mutta meillä tulokset näyttää, että alle 2 tuntia yritykset, missä näin onnistutaan tekemään, niin niitä on noin 20%, 1 työpäivän vie laskutus 34% vastaajista ja enemmän kuin 1 työpäivä 46%. Eli tässä nähdään, että varmasti sitä hiottavaa siinä on ja sitä kannattaa lähteä tekemään. Mut nyt lähdetään kysymyksiä katsomaan läpi ja kysymyksiä on sinne tullut jonkin verrankin ja me otan tuolta ehkä meidän Severan nyt auki ja katsotaan mitä kysymyksiä siellä on niihin liittyen tullut. No ensin on tullut, että voiko yhtä maksuerää jaksottaa usealle eri kuukaudelle raportoinnin näkökulmasta. Eli esim. Kun laskutetaan 12 kuukauden ajalta palvelua kerrallaan. Meillä on sen verran tämmöinen toiminto kuin liikevaihdon jaksotus. Sitä ollaan parhaillaan itse asiassa uusimassa. Ja sillä on mahdollista tehdä tämä, että me laskutetaan nyt vaikka tammikuussa koko 12 kuukauden erä, mutta sitten se liikevaihto jaksotetaan siellä koko vuodelle. Ja usein tätä tehdään myöskin siellä taloushallinnon puolella, ja sen verran NetVisor-integraatio itse asiassa tukee sitä, että sen verrassa kun on tämmöinen toistuva maksuerä, mitä just tuossa näytin, niin se jaksotetaan siellä sitten kirjanpidossa automaattisesti. Eli tämmöinen mahdollisuus sieltä ainakin löytyy.
Sitten on kysymystä siitä, että jos laskut luodaan ennakkoon, tuleeko raporttien ennusteisiin siltä ajalta arvio tuloista. Jos otetaan tuolta vähän tuota projektia auki, mitä me tuosta käsittelin, niin täällähän se oikeastaan näkyy, eli 100 euroa siellä on nyt laskutettu, meillä on siellä 105 euroa tulossa. Täältä kun katsotaan tätä meidän ennustetaulukkoa, niin täällä itse asiassa näkyy se 100 euroa toteumassa tuolla nyt syyskuun osalta, mutta toistuva maksuerä ei vielä siellä näy. Eli heti kun siitä luodaan se lasku, niin siinä kohtaa se kirjautuu sitten tänne näkyviin. Eli nyt jos minä täältä vaikka niin kuin projektilta laskutan ton toistuvan tai nuo tunnit, mitä siellä on, ja ihan vaikka se on vaan vedostilassa toi lasku, mennään katsomaan täältä uudestaan, niin täällä näkyykin silloin lokakuulla näkyy laskutusta toi 1320, ei näy vielä liikevaihdossa, eli liikevaihtoon se kirjautuu siinä vaiheessa, kun se lasku on lähetetty asiakkaalle. Toi on se periaate siellä, miten siellä toimii. Sitten oli tuolla ainakin kysymys siitä, että ei näy nuo hinnaston versiot tuolla hinnastoasetuksissa, ja tämän itse asiassa unohdin mainita sieltä siitä, että jos täällä ei näy ne hinnastoversiot, mikä minulla tuolla näkyy, eli pystyy tekemään niitä hinnankorotuksia, niin johtuu siitä, että meillä on nämä erilaiset paketit siitä, mitä ominaisuuksia Severasta kuuluu sopimukseen, ja tämä vaatii sen Platinum-sopimuksen tai Platinum-paketin, jotta tämä ominaisuus siellä on käytössä. Eli tuosta kannattaa olla yhteydessä vaikka meidän tukeen, niin pystytään kyllä päivittämään sitä sitten. Sitten on kysymystä, onko projektilla mahdollista seurata hinnaston muutoksia jostain lokitiedoista, jos hinnasto muutetaan oletushinnastosta projektikohtaiseksi hinnastoksi. Tähän oikeastaan voisin sanoa sen, että täällä hinnastossahan aina näkyy se, että kuka tätä on viimeksi muokannut, kuka sitä on viimeksi päivittänyt. Eli täällä näkyy se niin kuin hinnastojen osalta näkyy se kyllä. Sitten myöskin projektilta näkyy tietoja siitä, eli vaatii myöskin, että siellä on riittävän nyt näistä meidän paketeista olemassa, niin täältä löytyy, näissä korkeimmissa paketeissa löytyy tämmöinen kohta kuin toimintohistoria. Ja täällä näkyy päivitystä siitä, että no miten tätä projektia on päivitetty, mutta ne hinnastomuutokset itse asiassa ei taida kirjautua tähänkään. Ja ei ainakaan tuossa näy, että kun muutin tätä projektia, niin sitä ei näy, mutta näkyy sitten vastaavasti nuo muutokset, mitä sinne hintoihin on tehty. Ja tuolla näkyy muun muassa se, että on otettu päivärahojen laskutus sieltä pois. Eli tämmöinen sieltä löytyy tuon osalta. No sitten on kysymystä vähän tuosta toistuvaislaskutuksesta, eli voiko se olla takautuvasti tuo laskurivin aikajaksotuksen päivämäärä, eli näitähän voi tehdä kummin tahansa, eli jos otetaan tuosta esimerkki, lisätään tuonne yksi tuote ja laitetaan sinne nyt, että se olisi toistuva, ja nämä päivämääräthän sen ratkaisee. Eli nyt jos me laskutetaan jälkikäteen, että me laskutettaisiin lokakuuta laskutettaisiin lokakuun lopussa, niin me laitettaisiin tänne, että tämä alkamispäivä on siellä tämä alkamispäivä olisi siellä 30.10., eli tämä on se päivä, milloin se voidaan ensimmäisen kerran laskuttaa. Ja sitten vastaavasti tämä päivämäärä olisi siellä 1.10., eli silloin mitä kautta siinä laskutetaan, niin 1.10. siitä kuukausi eteenpäin, niin tulee käytännössä se lokakuu. Nyt jos me vastaavasti halutaankin tehdä se toisinpäin, eli me laskutetaan etukäteen, niin silloinhan meillä vaan muuttuu täällä nämä päivämäärät, että me laitetaan tuonne, että lokakuun alussa me laskutetaan lokakuuta, eli molemmat päivät olisi siellä sama, silloin se tekisi siitä lokakuusta nyt laskun tolla tavoin siinä. Eli on mahdollista
laskuttaa etukäteen tai jälkikäteen noita kummin vaan. Sitten on kysymystä tuosta laskutusennusteesta myöskin, kylkään tän nyt täältä, että jätetään toi pois, mutta tuleeko nämä ennusteet sinne meille myöskin näistä toistuvista maksueristä, ja kyllä ne tulee. Eli nyt jos katsotaan täältä tätä taulukkoa, niin me nähdään tuolla, että siellä näkyy ainoastaan niitä toteumia. Laskutusennusteessa, liikevaihtoennusteessa meillä ei ole syyskuulla, lokakuulla tuolla mitään, mutta täältä kun klikkaa tätä päivitä ennuste-nappia, niin sehän kysyy tässä, että no mitä me haluaan sinne päivittää, ja kertoo myöskin, että mistä se tieto tulee sinne. Eli laskutusennuste sinne kirjautuu perustuen noihin maksueriin ja resurssointeihin, jolla resurssointeja tällä projektilla nyt ei ole tehtynä. Kun klikkaan päivitä, niin sen jälkeen tänne kirjautuu nyt se 105 euroa tuonne tuleville kuukausille laskutusennusteeseen. Eli kyllä voi hyödyntää myöskin siihen. Sama juttu, jos on tämmöisiä kertalaskutteisia maksueriä, jos niille on se päivä kerrottu, että se laskutetaan tiettynä päivänä, niin se osaa sen kirjata sinne oikealle kuukaudelle. Ehkä semmoisen huomion annan näistä, että kun tämän ennusteen tänne tekee ja käyttää päivitä ennuste-nappia, niin se ei tee sitä niin kuin loputtomiin tänne, vaan kun mennään täällä vähän kalenterissa eteenpäin, niin nähdään se, eli se tekee vuodeksi seuraavan vuoden etukäteen siitä. Eli lokakuusta sen nyt aloitti ja päättyy tuonne syyskuun loppuun sitten. No tuolla tulikin kysymystä just, että miten saisi ennustetta pidemmälle, että just näiden laskutusennusteiden suhteen. Se vuosi siellä on tällä hetkellä se, mikä sinne tulee, mutta ollaan käyty tästä keskustelua itse asiassa, että saataisiko sitä myöskin paremmaksi, saataisiko sitä automaattisemmaksi ennustetta, jopa niin, että meillä ei tarvitse klikata siellä niin kuin nappia, että päivitetään se ennuste, vaan siinä vaiheessa, kun niitä maksueriä sinne syötetään, niin se tekisi sen ennusteen sinne suoraan. Eli tuommoista mahdollisuutta sinne on myös pohdittu. Toistuvat maksuerät ei näy tuolla asetuksissa, ja meillä on Platinum-paketti. Pitäisi löytyä tuolta toistuvat maksuerät. Nyt melkein tuosta kysässä meidän tuesta. Luulen, että sieltä joku puuttuu, että se ei näy tuolla päällä. Tai toisena sitten tietysti, jos niitä ei ollenkaan ole, mutta jos niitä on, niin tutkitaan tuo, että mistä tuo johtuu. Sitten tuli kysymystä, että onko mahdollisuus luoda laskut automaattisesti sellaisilta projekteilta, joilla kaikki tuntikirjaukset on hyväksytty. Nyt täytyy itsekin tuolta tutkia niitä sääntöjä siihen, että pystyykö sinne asettamaan semmoisen säännön. Minulla taitaa olla se kuva tuosta nyt, että sellaista sääntöä sinne suoraan ei saa laitettua, että niin kuin, ainoastaan ne tunneista luodaan laskut, mutta tietysti tässä on se, että tuntihyväksyntä voidaan asettaa sinne asetuksiin niin, että tunteja ei voi laskuttaa ennen kuin ne on hyväksytty, jos se siellä olisi päällä. Ja sitten tietysti vaikka niin kuin niille projekteille, missä niitä tunteja on, niin laittaisi yhden avainsanan, jolla sitten rajaisi tänne, että se tekee vaan niistä sen laskun. Eli tuolla tavoin minusta se onnistus aika näppärästi sinne. Sitten tuli vähän kysymyksiä laskutusviitteistä, ja niistä nyt itse asiassa varmennan tuosta oikeastaan oman tiedon. Käyn tuossa itse asiassa vähän kahta projektia nyt muokkaamassa, ja katsotaan sitten toi kysymys. Eli minulla olisi täällä nyt yksi projekti, missä on viite 1, 2, 3, ja sitten otetaan tuolta toinen projekti ja laitetaan sille sama viite. Sen tiedän, että jos siellä on eri viitteet asiakkaan kahdella eri projektilla, niistä tehdään lasku, niin silloin se ei osaa sitä viitettä sinne ottaa. Mutta jos niillä projekteilla on täsmälleen sama viite, niin minun mielestä oli niin, että se silloin laittaa sen viitteen sinne. Ja näin voidaan todentaa se, eli juuri näin kun
laittaa molemmille projekteille samat viitteet, tekee niistä yhden laskun, niin silloin se osaa sen sinne ottaa. Laskunumeroinnista on pikkasen kysymystä myöskin, että miten niitä voidaan tehdä. Haluttaisiin sinne, että olisi tämmöistä niin kuin asiakaskohtaista laskunumerointia ja semmoista valitettavasti sinne ei saada, eli meillä yksi laskunumerointi siellä on, mistä ne laskunumerot muodostuu, ja laskukuvia jää tiettyyn tilaan, niin siinä vaiheessahan se antaa sen laskunumeron. Minulla on tuolla nyt vähän reilua 3 tonnia toi. Syy oikeastaan, minkä takia siellä ei voi tämmöistä käyttää, niin johtuu siitä, että integraatioissa laskunumerot on melkein järjestään aina numeroita, ja silloin sinne ei pystytä tämmöisiä niin kuin, kirjainyhdistelmiä laittamaan siihen samaan. Eli toi oikeastaan syynä siihen, miksi sinne ei niitä tule. Ja sitten tietysti halutaan, että se laskunumerosarja on siellä yhteneväinen, eli siitä johtuen meillä on myöskin tiettyjä sääntöjä siihen, että milloin laskun voi poistaa. Eli aina viimeisen laskun, joka on saanut laskunumeron, pystyy poistamaan sieltä, mutta nyt jos tekisin tämän jälkeen yhden laskun sinne, mikä olisi 3208, niin tätä laskua en pysty enää poistamaan sieltä. Eli tuommoista säännöstelyä siihen liittyy täällä. No sitten on kysymystä, että voiko laskut tehdä valmiiksi ilman, että ne kuitenkaan lähtee eteenpäin ilman manuaalista työtä, mahdollisesti sen, että saataisiin automatisoitua, mutta silti tarkistettua laskut ennen lähetystä. Kyllä, onnistuu näin hyvin. Useimmiten se tehdään, niin on niin, että meillä on täällä ne tietyt laskun tilat, ja näillä me sitä hallinnoidaan. Vähän riippuu nyt myöskin, että mitä integraatioita siinä käytetään ja mitä reittiä pitkin ne menee asiakkaalle. Mutta vaikka niin, että tuonne automaattiin tehdään se niin, että se luo siitä laskuvedokset meille sinne valmiiksi. Ja sen jälkeen sitten tietysti niin täältä pystyy tarkistamaan ne laskut, muokkaamaan täysin, niille ei ole laskun numeroa vielä. Me voidaan vaikka poistaa lasku kokonaan, jos siellä on virhe. Mutta sitten tässä vaiheessa, kun ollaan todettu, että kaikki on valmista, niin raahataan se sinne seuraavaan tilaan. Tässä tapauksessa nyt minulla on NetVisor-integraatio, niin raahattaisiin ne kaikki laskut tuonne valmis lähetettäväksi NetVisorin tilaan, ja sitten NetVisorista haettaisiin ne laskut, lähetettäisiin asiakkaille. Eli tämmöisen pystyy tekemään. Maventa-integraatio on tosi hyvä tässä, eli Maventa-integraatiohan toimii niin, että kun me laitetaan ne laskut siihen tiettyyn tilaan, niin se integraatio käy aina 5 minuutin välein tai jotain vastaavaa katsomassa, että löytyykö sieltä uusia laskuja, ja jos löytyy, niin se lähettää ne sinne Maventaan, ja sen jälkeen kun se on lähettänyt, niin siirtää ne sitten sinne seuraavaan tilaan. Eli tällä tavoin pystyy hyvin automaattiseksi tekemään sen laskujen lähetyksen. Yksi myöskin semmoinen, että jos raahailussa on liikaa työtä, on paljon laskuja, niin mainitsen tuolta samalla näistä massatoiminnoista, eli täältä löytyy tämä listanäkymä näistä laskuista, ja täällä pystyy tekemään niin kuin massana näille laskuille tiettyjä toimintoja, eli hyvä paikka vaikka tarkistaa niitä laskujen kirjauspäiviä, tarkistaa niitä laskupäiviä, pystyy muuttamaan niitä massana, ja samoin pystyy muuttamaan myöskin massana niiden laskujen tilaa, että ne muutetaan kerralla tuosta tietystä tilasta sitten eteenpäin. Eli tuommoisia vinkkejä antaisin siihen, että mitä sieltä löytyy. Erittäin hyviä kysymyksiä tuli tuossa, ja nyt ollaan käyty tuolta kaikki kysymykset läpi, mitä tuli tällä erää. Jatkokysymyksiä varmasti seuraa. Tässä kohtaa minä oikeastaan haluan kiittää teitä kaikkia tästä webinaarista, ja jos tulee lisäkysymyksiä, niin meidän tuki ja auttaa aina niissä, ja minäkin sitten voin olla niissä mukana, niin olkaa ihmeessä yhteydessä, jos tämä herätti kysymyksiä ja tarvitte apua lisää tähän näin. Tässä kohtaa kiitos kaikille tästä webinaarista, ja ei muuta kuin oikein mukavaa viikkoa kaikille.